tässä kohtaa haluamme kiittää järjestävää seuraa, eli ihanaa laivayhtiötä, joka pyytää meidät kolmoprosessin jälkeen tänne keikalle. Etenkin näiden vuosien jälkeen, mitä on aina ihanaa. Ja vielä suurempi kiitos teille, jotka tulette tänne ja katsotte elämää musiikkia ja kuuntelette musiikkia. Kiitos teille. Seuraatkaa meitä Instagramissa ja Facebookissa ja ikäänä tänne, alkaa fakseja ja kaikkia. Ja kuunnelkaa meidän Spotifysta, niin teillä on kivempaa ja meillä varsinkin kivempaa. Tekemaara! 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 Tämä on tilanne, että on vähän sellaisia omituisia, tämän kokoonpano ajatus on vähän niin kuin hävinnyt, että bändin käsite on muuttunut. Joten tehdään nyt semmoinen juttu, että kun me ollaan tuon dinosaurus menneeltä ajolta, niin esitellään meidän bändin jäsenet, koska meidän rumpali on Markku Defrost. Mä oon saattanut hänen vuodesta 91, että lasketaanpa siihen. Vastassa rakkauden Jarmo! Koskettimissa Klaus Suominen. Kitarassa Veijo Mika Aho Haapasalo. Kiitos. Hän on hankittu! Hei! Ja seuraava laulu. Hän on nähtää Chegevaa. Me suuntelette tarvon.